Metsä, se on paras paikka. Niin kuin syntyy uudelleen joka kerta, pala palasta. Metsässä jotenkin niin kuin ei ole aikaa sellaista, että on kello. Me halutaan kasvattaa paljon puuta ja hakata reippaasti, railakkaasti ja hoitaa tarmokkaasti. Se on epäisänmaallinen, se luonnontilainen metsä. Olen rakastanut näitä vainajia, metsävainajia. Nyt mä pelkään tämän metsän puolesta.